Täällä on vähän maailmoja, mutta voisinhan mie esitellä tämän minun maailma ennen kuin alkaa se let's play. Ja. Tässä on tää minun maailma, kaikkea junkkia täällä. No voisihan se lähteä tästäkin se let's play. Niinku tuo Viltsukin teki alussa, että teki taloa ja niillä oli ihan kauheasti kamaa. Eli miksi minä tekis samalla tavalla? Nauttikaa. Okei. Eli alkujuttu. Huomasitte varmaan, täällä on 2 kissaa. Toinen oli Osku, toinen on Pelmu. En keksinyt muuta nimeä. Okei, eli lähdetään myös Monster Hunteriksi. Näin. Hetkinen, mikä on mulla vaakas? Miksi? Näin. Tuo. Katsotaan osua. Okei. Noin! Ei osu. Okei. Mulla on ollut sitten tämmönen lumiukkokin sitten täällä, mutta se on kadonnut. Täällä näin on ollut 2 lumiukkoa, eli varmaan tuo sade. Käytetty. No. Niinpäs nyt esiin. Joo, eli mulla on niinku tämmönen näköpaikka. Me voitais aloittaa yksi juttu. Lähteä keräämään villaa. Jep. Se varmaan ihmettelee, että mikä tuo ovi tuolla. Lopussa. Okei, noin. Aika kivimiekka tuosta. Näin. Näin. Sitten tulla pari hautakivää jossakin. Tällä puolella on. Sitten minun eka talo on suivitsi. Okei. Noin. Paremmin. Me voitais vähän tänne näköpaikalle ja tänne vuoren huipulle tehdä jotakin. Se tää on se näköalapaikka. Joo, mulla lakiittaa joku täällä. Okei. Pää pois. Lukkaan tätä. No, ei se nyt niin paljon lakiita. Kiitos lakiittaa. Kokeillaanpa näin. Näin. Noniin. Toimia. Näin. Sitten kirjoittakaa kommentteihin, jos katsotaan tämän videon, niin tuolla, että mitä minä voisin rakennella tänne sitten. Okei, mutta minä voisin tehdä se uimahyppyturnin. Oho, minne se katos. Hopsans. Sitten mulla on tämmönen MR derpe. Näin. Itettit. Okei, eli siis se tehtäis niinku näin. Anteeksi. Noin. Ja näin. Näin.
näin. Näin. Ja näin. Nyt tämän vois testataakin tätä uimahyppytornia. Uhuhu! Jep. Noin. Heitä vaan zombi. Kamera! Nää. Nyt voitais tehdä tämmönen Monster Hunter-jakso. Noin. Okei. Eli näin. Kiitos. Skeleton vastaan minä. Vedessä oleva skeleton. Saan 2 valtaa. Juhu. Pah. Se on mennyt nopeasti. Ui. Skypee viesi tulee. Asettaisi. Häh? Minä myrkyttin. Outo. Näin. Iljuupadidu. En tiedä, koska lopettais. Mutta kuitenkin. Attack. Noin. Hyppy. Sä huomas. Chop! No ihan sama lähetä käymään niitä kamoja. Otat vihasta. Oot mulla jo ääniä. Näin. Mä. Jarma. Noin. Pikkusepä kisa. Molemmat sepä. Auttakaa. Mikä? Se ei päästellä. Pikkukitsat on taaselle köniin. Taaselle köniis. Hello. Ui saakeli, kun tuli kovaa tuo ääni. Ei ole sitäkään idea. Stop that! Ihan sama. Kuuntelepa sinä siellä Enderman. Ois tää lapisblokki. Lopeta sä. Että Ender. Stop!
Vois lopettaa se kärsii siellä ollaan. Okei. Noin. Näin. Voihan sen tehdä näinkin tattilla. Lasoriticoatia. Tähän koriste. Me ei kunnolla uskalla edes molempiikaan ottaa taistelua. Nää on minun pikkusöpökissoja. Jompikumpi sängylle. Mene. Höppä. Hyppä sängylle. Ei hitsi, mulla lakittoo. Ihan sairaasta lakittaa. Näin. Noin. Sitten Velmu vois mennä vaikka seuraan minua. Velmu vois mieluummin tulla tähän. Tuli tänne. Nytkö pääsen? Tule. Täällä. Siinä on hyvä paikka, Osku. Noin. Siinä. Velmu voi istua siinä. Ja nyt käydään tosselle Endille turpaa. Minä minä laitan nyt se. Tää. Sinä et kyllä minun kissoja säikyttele. Ei se oo katolla. Missä se voi olla? Tuolla alhaalla. Ihan sama. Rostava Enderman. Näin. Eikä se meidän video lopettuisi tähän, kun nähdään ensi kerran.